Kyllä. Se on Sammal Mersu. Äärettömän isot tervehdykset, rakkaat katsojat ja ystävät. Elikkä kuten huomaatte, niin me ollaan saatu tämä metsälöytö Mersu paikan päälle. Löytö ja löytö. Kyllähän me nyt tiedettiin, että se siellä on. Metsässä tietenkin. Mä haluan aivan ensimmäiseksi pikkuisen tsiikailla tätä ajopeliä. Sitten me otetaan tämä VJS tästä alhaalle ja tutkitaan tätä vähän enemmän. Mutta nyt kun se on tässä näin, niin pikkusen nähdään tällaista yleisilmettä. Tämä jopa näyttää pikkusen niin kuin jopa paremmalta kuin tuo diplomaattimersu. Peräkontissa on joku ongelma. Siinä on avainpesä on painunut pohjaan tuonne ja tämä ei aukia. Sitä täytyy katsoa vähän, että mikä sitä oikein riivaa. Mutta otetaan tämä auto tuosta alhaalle ja katsotaan tuonne auton sisälle. Elikkä mä joudun tähän vaihtamaan renkaat ennen kuin mä pukkaan tämän ala, koska täällä on tämän puolen rengas on hajalla. Ihme kyllä se saatiin tuohon lavalle nousemaan. Ja tälle puolelle mä vaihdoin aivan tulitena uuden talvirenkaan, koska siitä moilahti rengas. Jes, mutta toimitaan näin. Nyt oli sitten vielä sellainen yksi juttu, että kun tässähän oli ollut tankin korkki kateissa, niin mun pitää tähän laittaa tankin korkki toisesta vehkeestä. Ja nyt on niin hyvä säkä, että kun me ollaan täällä varaosa vehkeiden keskellä, tuo korolla on muuten aivan sököveheje, sitä on joku kysynytkin. Tuo joutaisi tuosta paaliin, jos joku haluaa käydä hakemassa, niin tuosta joutaisi tollanen koppa. Ja samaten tämäkin olisi tästä hävityksen alla, tänne saatais vähän tilaa, renkaat ei kuulu kauppaan. Mutta täällä meillä on Mersun osia, siellä on myös Transitin osia. Täällä meillä on tällainen kätkövehje. Tästä autosta on leikelty kaikennäköistä peltiäkin pois tästä vehkeestä, mutta täällä meillä on tällainen varaosakätkö, nimittäin täällä on Mersun 123 Mersun lokasu, ja tää on ollut jäärätä käytöstä. Meillä on täällä tankki. Meillä on täällä tankki, ja mä muistelin, että täällä on kyllä. Täällä on kuulkaa kaikessa hämäryydessä, niin täältä löytyy varaosavehke tankista. Löytyy tankin korkki aivan ehi. Me pistetään tämä tankin korkki tuohon paikallensa. Jos tuo tiiviste vaan on. Kyllä se tiivistekin taitaa olla ihan ehi. Pitää laittaa pikkuisen lisää polttoainetta sinne. Mutta nyt se saa olla nuon. Ja nyt mä laitan sen renkaat ehiä taakse ja pois autolavalta. No joo, tässä oli nyt semmoinen ongelma, mä ensin ruvetin vaihtamaan tätä rengasta, mutta eihän tämä rengasavaan ei pääse kääntymään tässä. Ja rengas pitäisi periaatteessa olla maata vaste, tai alustaa vaste, että sen renkaan saisi pyöräytettyä, se lähtee pyörimään vaan mukana tuossa. Jarrut ei toimi, jarru ei voida painaa, niin me tehdään nyt niin, että ajan säästämiseksi ajetaan se tuollaisenaan tänne alhaalle. Ehkä se tekee vähän autoharrastajan silmissä vähän kipeää, mutta me kokeillaan ja otetaan ja laitetaan kamera käyntiin ja ajetaan se tuosta alaa. Tältä näyttää tällä puolella, kun rupesin vaihtamaan. Täällä on aivan törkeä hyvässä kunnossa jarrusatula ja ei palatkaan kauhean huonolta näytä. Tämä pieni vilkaasu, Mersun tyypillisiä ongelmia. Hieman ruostetta, mutta
voisin sanoa jopa, että paremmassa kunnossa kuin diplomaattimersu, vaikka täältä sormet meneekin läpi. Aika lailla niin kuin herkullisestikin menee, mutta mä pistän tää renkaan siihen ja katsotaan sitten vähän lisää. No niin, nyt meillä on siellä talvirenkaat takana, molemmilla puolilla parilliset renkaat. Otetaan ja tehdään sellainen operaatio, että kuvataan pikkuisen, katsotaan minkälaista materiaalia tuolla sisällä on ja sitten käydään vähän vilkaisemassa tuolta moottoritilan puolelta. Katsotaan nyt tänne taakse, ovet on hieman jäykähköt. Heti voin sen alussa tässä sanoa, että tälle autolle tullaan tekemään puhdistusta, eli nämä eivät jää tähän nyt. Meillähän on jo täällä yksi sammalprojekti, niin tämä ei nyt jää tällaiseksi sammalprojektiksi, vaan tästä puhdistetaan nämä kaikki pois. Katsotaan, mitä täällä on tullut mukana. Eli mä otan tähän vähän maahan näitä. Siellä on listaa. Sitten täältä autosta on itse asiassa nostettu jo yksi takamaski, yksi tämmöinen osa pois. Ja se ei ollut Mersuun, niin kuin mä ensiksi luulin. Mutta tämä. Tuo sopisi niin kuin aivan täydellisesti tuohon. Eli siinä olisi meillä sammalsaappiin sopiva, erittäin hyvä. Oho. Sitten katsotaan mitä muuta täällä on. Tämä on meikäläisen jäljiltä. Täällä on lattiamattoja, vähän heikolla hapella, toinenkin yksilö. Sitten täällä on tällainen, tämä kuuluu tuonne hattuhyllylle. Nostetaan se sinne. Tuolta pääsee vähän näkemään tuonne peräkonttiinkin hetken päästä. Katsotaan mitä muuta täällä oikein on mukana tullut. Täällä on vetokoukun nupin suoja, se pannaan aivan selvästi tuohon. Se taisi olla vähän liian väliä tuohon. Katsotaan oikein. Mä nostan oikein kunnolla näitä kamoja täältä ulos ja laitetaan tuohon. Ei ne siellä tarvitse olla sisällä välttämättä. Tää on joku mopon peili. Tämä taitaa olla jostain toisesta autosta, ellei se ole tuosta peilin alta. Se voisi olla tuolta peilin alta, jos tässä ei ole ollut sivupeiliä, niin se on varmaan tuolta. Ja sitten täällä on jotakin, nämä ei kuulu kyllä tähän autoon. Täällä on kyllä jotakin ylimääräistä materiaalia nyt aika runsaasti. Tuo jostain niin kuin moposta näyttäisi olevan tai jotain sellaista. Mikäs täällä on? Mistähän vehkeistä tämä on? Näyttäisi yhtäkkiä niin kuin olisi jonkun korolla ehkä, en tiedä. Täällä on toinenkin. Onkohan ollut niin, että tässä ei ole kummallakaan puolella ollut kuulkaa peiliä ollenkaan. Ja tähän on joku laittanut jälkiasennuksena peili. Katsotaan. Nämä levyt kuuluu tuonne. Nämä levyt kuuluu tuonne taakse. En tiedä, onko tämä tästä autosta vai onko tuo joku toisen auton korjausosa ehkä. Nuo polttoainetarvikkeet tuolla on meikäläisen. Nämä on tänne laittanut tänne autoon. Listoja täällä oli aika runsaasti. Tässä vaiheessa en osaa kyllä sanoa, ei ne kyllä mun mielestä tähän kuulu. Otetaan täältä nämä mun polttoainesysteemitkin pois. Nähdään vähän pikkusen paremmin tuonne, mitä täällä oikein
on. Ja täältä, tämä on se oikean kokoinen. Täältä löytyy jo lattialista. Katsotaan, tekee mieli nostaa kyllä tuolta vähän ylhäälle. Ahaa. Peili. Oho! Täältä löytyy kunnon tuuletusreikä. Ei se ollutkaan ihan ruosteeton. Tästä kohtaa löytyy oikein kunnon mehukas tuuletusreikä. Mä jo pelkäsin, että tämä on lähestulkoon ruosteeton verrattuna tuohon diplomaattiautoon, mutta kyllä täältä vaan ihan mehukas reikä löytyy. Täällä mun ymmärtääkseni pitäisi mennä jotenkin sähköjohtoja, mutta tainnut tippua johonkin matkan varrelle. Hajukuusi. Täällä on kuulkaa. Onko tämä nyt, näyttääkö tämä eurolta oikein? Aivan niin kuin näyttää se eurolta jopa. Täältä saattaa löytyy vielä jotain muutakin. Nämä penkin päälliset otetaan jossain vaiheessa pois, mutta ei tässä jaksossa. Ehkä otetaan pois ja katsotaan, että miltä nuo näyttää nuo istuimet tuolla. Täältä etupuolelta pikkusen kamoja pois. Täällä on kaikki pölykapselit on tallessa. Se on erittäin hyvä pointti. Tuo kuuluu tähän autoon. Jaa, no. Tuossa on tommonen. Täältä löytyy levyä lisää, ne on tuolta alta. Tai taitaa olla. Tuo taitaa olla Mersun. Täällä on oikein kunnon. Täällä on kuulkaa oikein kunnon vanhan mallin pistotulppa. Nyt vilkastaan. Me tehdään. Täällä on nyt kyllä niin paljon kovemmin. Tää on kyllä todella hyvä, että täällä on kyllä nuo. On kyllä niin kuin ihan oikeasti tällä puolella on niin kuin jo ihan oikeasti säilynyt tallessa nuo lattiamateriaalit. Ne on noin kauhean huonossa kunnossa, ne kannattaisi kyllä melkein säästää. Sitten tämä on tosi erikoinen. Tässä on niin kuin tällainen. Mun mielestä tää on kumminkin vaan niin kuin ihan 5 hengen auto. Vanha taksihan tämä on, koska tässä on tällainen, mun ymmärtääkseni tässä on ollut niin kuin taksamittari. Mulla ei ole ikinä ollut tämän näköistä Mersua. Täällä on vähän huomaa, että siellä on kyllä puhdistuspeili. Hyhy. Kattoverhoilu näyttää kyllä hyvältä. Ovi pahvikki oli kyllä ihan jees kunnossa. Mä luulen, että me tehdään vielä niin, että me nypätään tuo alapenkki tuosta irti ja vilkastaa sen penkin alle, onko sillä mitään jännittävää. No joo, eli tuolla etupuolella oli sellaiset napit, jotka lähtee irti, niin nyt päästään nappaamaan tämä. Oi jestas, minkä näköistä. Täällä on kuulkaa, olisikohan täällä vähän hiirenkin duudelia. Hyi jestas viekää. Voi taivas, mikä määrä. On tuo jonkun pikkuelukan duudelia, en tiedä minkä duudelia se on. Otetaanpa tämä istuin oikein pois täältä. Ei sieltä nyt kuulkaa mitään aarteita löytynyt, mutta järkyttävästi hiirenkakkaa. No joo, eli vilkastaan tänne moottoritilaan pikkusen. Täällä on kaikki siltä jäljiltä kuin mitä nämä oli tuolla metsässä. Eli täällä on polttoaine suoratin, sitten tuossa on polttoainepumppu ja täällä on alipainetehostin, alipainepumppu siis, joka pumppaa tuolta jarrutehostajalle
muodostaa energiaa. Mun ymmärtääkseni hehkurille pitäisi olla tässä kohtaa, mutta tuossa on joka tapauksessa tuolla. Mutta täällä on tällaisia paksunnettuja johtoja jälkikäteen. Ja tässä oli niin, että täällä oli, nämä oli vähän juntturas nämä, niin niihin pantiin pikkusen rasvaa. Katsotaan, jäähdytysnestettä täällä ei ole vielä minkäänlaisia. Mersun tyyppipaikkoja ruostua puhki on, täällä on muuten vettä aika reilusti. Mersun ei ole kiva tehdä paljain käsin näin. Nämä kulmat täältä ruostuu helpolla puhki. Ja nimenomaan tämä kohta, joka tässä on säästynyt ehjänä, niin on sellainen, että se mätänöö aika helposti puhki. Se on yllättävää kyllä. Se on säilynyt ihan täysin ehjänä. Onko tälläkin puolella? Kyllä. Katsotaan, mitenkä tämä homma. Täälläkin on säilynyt ehjänä. Eli vaikka tässä on ruostevaurioita, niin tämä vaikuttaa silti huomattavasti paremmalta tosiaan kuin se diplomaattihomma tuolla, mikä on meneillänsä. Tuolla on semmonen yläkallistuksen vakaaja, tai semmonen, no, kallistuksen vakaaja. Ja tuossa on semmonen ilkien näköinen pusla, joka saattaa joskus kulua väljäksi ja vaikuttaa auton ajettavuuteen. Jos se ruostuu tuosta nuo kiinnitykset, niin se on tosi hankala paikka. Mä en muista ihan tarkalleen, että joutuuko sinne irrottamaan tämänkin pois. Mutta se, mikä on vielä hankalampi, niin on semmoinen juttu, että kun akun paikan alla on se toinen, niin se tahtoo ruostua vielä herkemmin. Mutta meillä on hyvät odotukset, että ne olisi ehjät, koska täällä on kumminkin, täällä on siis nuo metalliset lokarit ollut edessä. Ja se on säästänyt tätä jonkun verran. Ja se tarkoittaa sitä, että tässä autossa on etupäässä todennäköisesti säilynyt lattiat paljon paremmassa kunnossa kuin tuossa diplomaatissa. Mutta mua kiinnostaa niin kovasti tuon auton pohjan kunto, että mä näytän, minkälainen ajoramppi meillä tuossa on, mihinkä meillä on mahdollista siirtää tämä auto. Toivottavasti siinä näkis oikein hyvin, että minkälaiseen kuntoon auto on tuolla levossa oikein päässyt. Pahoittelen tosiaan, mulla ei tässä mitään karvamikkiä ei oikein oo tässä systeemissä, niin tämä ottaa näitä tuulen kohinoita. Elikkä meillä on tällainen ramppi tässä, niin ajetaan tämä tuohon rampin päälle. Ai että, tämä on kuulkaa nyt herkullinen hetki. Nyt huitastaan konepelti kiinni ja nyt kokeillaan ihan pikkuisen ajattella autolla. Siis, tämä tiedän nyt jo, että tässä on kytkinpuliin sellainen, että kytkin pitää painaa pohjaan ja vaihde silmään ennen kuin tällä lähtee ajamaan, koska tämä niin ei suostu irrottamaan tuo kytkin. Ja hehkutusvalo ei pala, mutta tämä lähtee kyllä käymään, vaikka tämä ei jaksa hehkuttaa. Siellä pikkuisen on ilmaa tuolla järjestelmässä. Täällä on hulppeet näkymät, kun hämähäkin seittiin ja tuo sammal on täällä. Mutta eiköhän lähdetä kuulkaa ajelemaan. Oho, meillä oli peruutusvaihde päällä. Pitää sammuttaa ja laittaa vaihteen siirtää. On pikkusen ongelmia. Saa nähdä, menikö meillä taas pakki päällä. Oh, meillä on taas pakki päällä. Pakko sammuttaa. Nyt siellä on joku vaihde eteenpäin. Nyt on kuulkaa ykkönen. Joku täällä kolajaa. Klok, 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 klok. Kuuluu niinku kellosta kuuluu semmonen klok, klok, klok. Klok, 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 klok. Aika tasainen, en tiedä kuuluuko se siellä videolla.
Aika eksoottinen kolina kuuluu. Aika eksoottinen kolina kuuluu tuolta takaa, mutta kyllä mä luulen, että se on tuo. Melko varmasti tuo. Jarru. Mut siihen se kuulkaa vaan siirtyy jo. Seuraa sitten se kaikista paras kohta. Nyt päästään katsomaan tuonne alle oikein niin kuin kunnolla, että miltä tuo mettäraato oikein näyttää. No niin, nyt me otetaan ja mennään tänne auton alle ja aletaan tutkimaan täältä, että miltä tämä alusta oikein näyttää. Aloitetaan nyt vaikka tältä kuljettajan apukuljettajan puoleisesta kulmasta. Elikkä siellä nyt näkyy pyörän puolen kuntoa. Täällä näkyy ainakin, että tekniikka ei ihan hirveästi kyllä vuoda öljyä. Tai sitten siellä on tekniikka on ihan kuiva. Täällä näkyy. Tuosta lähtee pakoputki taaksepäin. Katsotaan tästä vähän kuskin puolelta. Nuo jarrukilvet yllättävän hyvässä kunnossa. Ne on hyvä juttu. No on hyvä juttu kyllä. No joo, tuosta sitten tästä alkaa niinku yleensä olemaan sitten ne ongelmat täällä. Elikkä, ja tästä kun ei liian kovaa kovuttele, niin ainakin tuota tuntuu ihan heijältä tämä etupää. Tämähän oli niinku diplomaatti Mersusta, niin sehän oli tämä koko runkopalakin kohta aivan totaalisesti niinku täältäkin aivan. Katsotaan heti tuon toisen puolen kunto. Tässä taas ottaa tuo tuuli, ottaa taas tähän mikkiin. Toivottavasti tämä nyt näkyy täältä. Ei ollenkaan niin paha. Tämähän on ihan ehjä tämä etulattian puoli. Sitten aletaan menemään kuskin puolelta, lähdetään taaksepäin. Täältä tuolla alkaa näkymään pehmusteet. Elikkä matkustajan jalkatilan kohdalla on lattiat on erittäin pehmoiset. Tämä joustaa tämä koko lattia tästä niin kuin näin. Tämä on niin kuin ihan koko matkalta entinen. Täällä on niin kuin aika ei jästä. Voi tulla yhden. Ei missään tapauksessa kannata käyttää mitään suojaimia täällä. Tästähän alkaa kukaan paljastua. Voi jestäs! Aika tutun näköistä, että turvavyö tulee läpi. Taisi käydä tuossa diplomaattimersussa vähän niin kuin samalla lailla tämä homma. Että sieltä alkaisi tulemaan tavaraa läpi. Tää on kyllä. Voi herranjestas. Se on tuokin puoli tuolta, niin vähän pääsee joustamaan. Se voi olla, että se on aika mätä. Elikkä matkustajien jalkatilan saa tehdä kyllä ihan täysin uusiksi. Mutta sitten täällä toisella puolella, niin apukuskin takana, niin siellä puolella on huomattavasti kovempaa, paitsi tuossa. Tätä tuossa jo tuunattiin ennemminkin. Täältä löytyy salmiakkipaperi, salmiakkipussi. Laitetaan sen sinne takaisin säilöön.
täältä se alkaa se kaikki mahdollinen ihanuus. Oho! Täällä on kuulkaa käynyt niin, että täällä on märätynyt lattia niin pahasti, että täällä on tämä tukirakenne. Tukirakenne, eli tämä takakelekka on tuettuna tähän. Niin se on märäntynyt kans pois tämän kiinnityspisteen. No joo, eli tuon näköiset pisteet pitäisi olla tuolla toisella puolella, mutta ne on niin lahot, että ei oo. Ja tosiaan nämä runkopalakin kohdat täältä, vilkastaan niitä toiselta puolelta, ne on aivan märät. Mutta nämä jarrukilvet täällä takana näyttää ehjältä ja samaten nämä näytti ehjältä. Sama homma tällä puolella, siellä näyttää kans tuo jarrukilpi ihan ehjältä. Pyörän kotelo tuolta aivan hajalla. Elikkä tämä täältä. Ahaa. Sieltä tuli tällainen. Täältä pääsee tutkimaan peräkonttia helposti, kun tuo peräkontti on kerran lukossa. Hienoa. Täällä on tämä takapelti. Tämä on aivan kypsä. Tää on samaten tämä takahiekkapelti. Se on aivan pehu. Täältä menee läpitte. Täällä osan matkaa tuntuu tuossa ihan ehjältäkin täällä. Mutta sitten taas täällä on ihan pehu. Ihan täysin pehu tuosta. No niin, se jyskytyksen syykin selvis. Tästä otettiin rengas irti, ei kun auto siis tunkala ylös ja rengas irti. Niin täällähän näkyy, että täällä on tämmönen pieni vaurio. Ei se ole ihmekä, jos vähän jyskyttää, koska siellä on jarrulevy täysin hajalla. Se tuolla koluttelua mukanansa. Aika rajusti se on hajonnut sieltä. Ja täällä tosiaan näkyy, täällä on jarruneste vuoto näkyy tuossa. Ehkä seuraavalla kerralla jatketaan sammalsaapin kanssa. Ei voi koskaan tietää. Pysyhän kanavalla ja muista mielipitees. Ja totta kai on hyvä, jos saadaan mahdollisimman paljon jakoja videolle. Hei hei!